Toista se on tosielämässä, jossa aivan tavallinen ihminen saattaa joutua tilanteeseen, jossa hänen pitää pyörittää kahta hyvin erilaista juhlaa yhtäkkiä. Käydään katsomassa, miltä se näyttää. No niin, arvoisat juhlavieraat, arvoisa hääväki, vai pitäisikö tässä vaiheessa iltaa sanoa jo, että ladies and playboys. Kohta leikataan hääkakku, mutta sitä ennen pieni pissatauko ja happihyppely, mutta mielellään eri aikaan nämä toiminnot. Ei muuta kuin... Joku ongelma? Joo, meillä on tuossa viereisessä tilassa hautajaiset. Otan osaa. Ei, mä olen siellä vaan seremoniamestari. Aha, selvä. Ja mulle tuli hirvittävä vatsatauti ja... Anteeksi, mä ajattelin, pystyisitkö sä hoitamaan tässä samassa myös sen tilaisuuden? Ei, kun mulla on tässä Bestmanin hommassa nyt itselläni ihan tarpeeksi. Joo, mä ymmärrän kyllä, mutta tää on hyvin yksinkertainen. Tässä on koko ohjelma tässä näin ja siellä on kahvit seuraavaksi. Pitäisi lukea nämä adressit ja laittaa sitten tää levy soimaan samaan aikaan. Mä en nyt oikein tiedä kyllä tästä, että... Come on, oikeesti, se on hyvin yksinkertainen. Anteeksi, mun täytyy... Aha, okei. Hei, Siru, tutko vähän tähän käymään, niin jos sä laitat sen hääkakun leikkaamisen liikkeelle, niin mä tuun laittamaan sen valssin sitten käyntiin. Okei, se CD on siellä takahuoneen pöydällä. Okei, selvä homma. Okei. Joo, hei mä en oo kyllä koskaan ollut hautajaisissa, mutta mitä mä katoin tätä, niin aika selvältä tää näyttää, et eiköhän te mene aika samalla kaavalla. Joo. Että ei kai siinä sen kummempaa kuin hyvällä sykkeellä ja ilon kautta. Niin, tai surun kautta. Niin justiinsa, joo. Sekä minkä verran puhdasta kultaa sustutusalttariin. Hän määräsi myös, millaisiksi oli tehtävät vaunut ja kultaiset... Arvoisat juhlavieraat! Tai siis... Otan osaa. Seuraavaksi käydään käsiksi kakkuun. Ja katsotaan, että kumpi tässä perheessä päättää jatkossa arkun paikan. Ja... Anteeksi, se oli... Joo, jos saisin vaikka tämän lesken veitsen varteen ja auttaisiko pastori sieltä vainajan kättä, niin saadaan... Ilmeisesti joku moderni traditio. Niinpä, moderni traditio ja sitten kun juhlaväki laskee 3, 1, 2, 3, Oi! Ja se onkin sitten leski, joka tästä eteenpäin päättää perheen asioista siis yksin, luonnollisesti. Seuraavaksi on vuorossa valssi. Jaha, eipäs olekaan. Siirrytäänpä hauskaan leikkiin. Tämä on tilanteeseen sopiva tunnistusleikki. Jos pastori voisi virittää tämän siteen morsian lesken silmille. Siis näin. Ja sitten tarvitsen 2 vapaaehtoista elävää miestä. Otatko tuolen siihen, jos pastori voi tulla näin. Tämä on ennen kuuluma. Istukaa siihen ja jalat ilmaan. Ja lesken tehtävänä on tunnistaa sääristä oma tuleva, tai siis mennyt aviomies. Siitä vaan lähdet tunnustelemaan. No ei kyllä tunnu Veijon sääriltä nämä. No niin, ei muuta kuin eteenpäin vaan, ei tarvitse päättää ihan heti. Äiti, sun ei tarvitse ihan oikeesti, sun ei tarvitse tämmöinen. No nämä ne on Veijon sää! Niin, nyt ei se ollut, mutta tää taisi olla aika helppo, kun tämähän on ihan kylmä tää jalka, että... Sä oikein sekoilet täällä, nyt on häävalssin aika. Joo, tosiaan. Hei, kuule, Siru, nyt siellä, no. Siru, jos voit laittaa tämän levyn soimaan tonne hautajaistilan CD-soittimeen siitä alusta. Okei. Joo, mä menen laittamaan valssin käyntiin. Morjens, ootko Jokisen Tero? Olen valitettavasti. Joo, me tultiin suorittamaan tänne se yksi ohjelmanumero. Niin. Ai niin, se ryöstö, joo. Ryöstö. Joo, no ihan samalla kaavalla varmaan, mitä olette tottunut hoitamaan, että nappaatte sen juhlakaluun ja sitten tuotte sen jossain vaiheessa siihen eteen. Eikö se näin? Selvä. Jes, hyvä. No niin. Okra. Jes. Tämä menee ihan näin kun teet. Selvä. Tämä on ihan pässi. Niin, arvoisa hääväki. Kakku onkin varmaan nyt sitten leikattu. Ja seuraavaksi on aika laittaa morsiammen varpaat uuteen uskoon. Noniin, eli laitetaan vähän lintankenkää Kallelle ja Kallenkenkää Lintalleen ja aletaan hyvällä fiiliksellä joraamaan häävalssia täältä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 1
Mikäs biisi tää nyt on? Vähän tämmöstä rankempaa huumoria. Jospa minä luenkin tähän väliin ulkomailla asuvilta sukulaisilta tulleet tervehdykset. Auta meitä, Herra, meidän Jumalamme, sillä sinuun me turvaudumme, teitä tukien surun päivänä, Ismo ja Kerttu. No niin, se oli kaunis. Ismo ja Kerttu. Joo, ja seuraava tuleekin Espoon Vapaamuurarit ryltä. Älkää itkekö, sillä tapaatte hänet vielä pian. Ja aha, ilmeisesti ihan takariviin asti ei kuulu, eli nostetaan sen verran volyymiä. Päivä kun nousee, niin sammuvi tähti, ei se iäks sammukken elämästä lähti, nuku tähti helmassa päivän. Tää on Keino Leinolta, mä en tiennyt, että Saijan suvussa on julkkiksia. Ihan totta heitä. Hei! Mitäs täällä oikein tapahtuu? Täällä tapahtuu se, että baari on auennut. Ja tämä kaveri on tainnut nauttia pikkasen liikaa. Sieltä löytyy myös mietoja juomia, mutta ihan omalla Tämähän on kuollut tää kaveri. Se ihan... Tervo, mene vaikka lepäämään tai jotain. Mä hoidan tän loppuun. Okei. No niin. Tää meni perhana hienosti. Meni ihan... Eikö se mennytkin aika älyttömän hyvin toi keikka? Mikä? Se kun me tultiin sinne, Tuotiin se kaveri sinne. Tehän toitte ihan väärän... Siis te haitte sen kuolleen kaverin tuolta ja toitte sen keskelle häätilaa. Se oli tilaus. Niin. Menikö se teistä kaverit nyt ihan silleen niin kuin piti? Juu, Meni fyrkat tänne. Mulla ei ole nyt käteistä tässä yhtään, mutta käykö teille pankkisiirto? Ei kun Sovittu, että Saturaisperän lääräri meni. Anteeksi, nyt mä en saanut selvää. Saturaisperän lääräri. Joo, mutta mä pystyn siirtämään tilille sitten vasta myöhemmin. Ja pari euroa tosta huikasta. Mikä toi? Se meni piu hienosti. Oho, liian halvalla ehkä peikka. Musiikkia nyt saa poistaa. Taas hän tulee sieltä. No niin, Missä Veijo on? Kuka Veijo? Veijo mun Veijo on kuollut. Tai siis Veijo tulee takaisin kyllä. Hakekaa se Veijo nyt tänne takaisin. Mutta fyrkat Hänen ensin. ruumis tulee takaisin. Hoidetaan tää nyt kunnialla. Otat leski tästä tämän kimpun ja kaikki muut asettuu tonne taakse. Ja kun minä lasken 3, niin heität sen kimpun taaksepäin. Se, joka sen saa kiinni, niin vaikka kuolee seuraavaksi. Ei, ottakaa kiinni. Fyrkat! Hei! Se saturaiset! Tämä on valinta!